Olen Niina Born ja pidän Vapauden tila ja Villi Härän muutosmatkat, työkalut. Ja olen nyt tehnyt Abundance-haaste pari viikkoa kohta. Ja samalla teen myös riimujen kanssa työskentelyä. Pidän puolen vuoden riimukurssin. Ja Abundance eteerinen öljy sekoitus olen käyttänyt päivittäin. Ja sitten tämän 2 viikon aikana olen käyttänyt tai työstänyt itseäni Gifu-riimun, joka liittyy lahjoihin, lahjan vastaanottaminen ja lahjan antamisen. Ja kaikki niin kuin hyvin monitasoisesti sitä. Ja sitten edellisviikko on ollut Vunja-riimu, joka liittyy iloon ja onnellisuuteen. Tai toisinpäin. Tai mitä pitää käydä läpi, että se oma ilo. Ja tähän liittyy nyt sitten nämä 2 viikkoa myös kissan lopettaminen. Yksi mun kissoista sai vakava sairaus ja ei ollut enää mitään tehtävää. Ja tähän tietysti se on se ei ole ensimmäinen kissa, joka on lähtenyt, mutta se on ensimmäinen kissa, jolloin mulla on ollut erilaiset sisäiset tiedot ja taidot, työkalut. Että mä tiesin jo, kun me veimme hänet eläinlääkärille, että suuremmalla todennäköisyydellä hän ei tule sieltä pois elävänä. Ja että mulla on myös ihan eri mahdollisuus kohdata tätä kuin aikaisemmin. Ja tietysti se on nostanut esiin syvä suru. Se on nostanut esiin todella paljon sitä, että se kaipuu. Ja se on laittanut kansi päälle tavallaan, että on tuntunut semmoiselta, että kaikkiin asioihin on ollut vaikeita keskittyä, olen tarvinnut paljon lepoa, koska tämä on tuottanut minussa emotionaalista stressiä, vaikka tiedän, että kaikki on hyvin. Siellä sisällä on silti niin kuin kaikki on hyvin. Ja tämä on myös aivan varmasti vaikuttanut siihen, ja vähän niin kuin ennen tätäkin jo, että esimerkiksi liiketoiminnassa ihmiset ei tule rumpumeditaatioihin tai tulee vaan muutama, ja mä oon perunnut asioita, iltoja. Ja tällä viikolla 2 asiakasta peruivat, ei jättänyt tulematta, vaan ihan kauniisti peruivat. Ja ne hetket, että mä sain itselleni tavallaan lisää aikaa, ovat olleet antoisia, vaikka silloin tuntuu, että taas joku peruu ja jotain ei tapahdu.
niin tapahtuu muita asioita. Tulee ihan erilaisia lahjoja. Ja eilen illalla mulla on siis aivan mahtava kirja Releasing Emotional Patterns with Essential Oils. Miten päästä emotionaalisista kaavoista irti eteeristen öljyjen avulla ja kehon erilaisten pisteiden avulla, missä niin kuin työstetään. Me voimme niin kuin akupunktiossa esimerkiksi käydä työstämässä tunnetasolla asioita. Ja eilen mä tajusin, mä oon yhdessä videossa muuten näyttänyt, miten mä oon käyttänyt abundance-öljyä, runsauden öljyn, ja työstänyt ne pisteet, jotka liittyvät köyhyyteen ja että ei ole tarpeeksi ja erilaiset semmoiset pisteet. Mutta eilen mä tein, kun mä mietin, että kun tuntuu sitä, että mä oon niinku sisällä, niinku, että en pääse niinku auki, että kaikki pysähtyi. Niin mä lähdin katsomaan, että mitä niinku olisi niinku se. Ja mä löysin emotionaalinen stressi, piste ja öljy. Ja mä löysin shutdown, niinku pysähdetty. Ja niillä sattui olemaan samat pisteet, erilaiset öljyt. Et siinä oli niin kuin mä laitoin. Ja kun on emotionaalinen stressi, niin se tila, mitä me haluamme saavuttaa, on harmoni. Ja öljy oli clarity. Ja ne pisteet ovat brain integration, ja se löytyy suoraan korvien keskellä yläpuolella yhden sormen niin kuin leveydellä yläpuolella, niin kuin tossa olisi, ja sitten vähän ylempään, niin kuin tossa. Molemmin puolin on tommoset brain integration pisteet. Ja mä käytin clarity-öljy, selkeys. Jos haluaa käyttää vain yksi öljy, niin esimerkiksi rosmariini voisi olla sitten semmoinen sopiva, tai piparminttu, tai eukalyptus, mutta clarity-öljy laitoin, ja sitten mä vähän niin kuin koskettiin ja hieroin ja ajattelin, ymmärrän. I understand, ymmärrän on se affirmaatio tai tie ulos emotionaalisesta stressistä. Ja sitten mä siirryin shutdown, pysähdetty. Ja siinä on se toinen tunne sinne, minne haluan tulla, on luovuus. Ja öljy oli patchouli. Mä käytin abundance, koska abundance-öljyssä on patchouli-öljyä. Ja sitten samoihin pisteisiin laitoin. Ja ajatus tie ulos pysähtyneisyydestä on ajatus, että olen värähtelevä, olen elossa, elävä.
värähtelen, olen elossa. Ja sitten abundance tai patchouli öljy, niin hieroin ja vähän naputin ja vähän työstin sitä pistettä. Mutta olen tuntenut ja viikkoja aina välillä, että jotain on mun solarplexuksessa, vatsan yläpuolella tai ylävatsassa. Ja sitten mä lähdin katsomaan, että mitä solarplexus kertoo. Ja se olotila, että mikä on ollut nämä viikot, mitä hyötyä tästä on, kaikesta mitä mä teen, ketä kiinnostaa, mitä mä täällä teen. Bla. Tiedätte. Jotkut teistä tietää varmasti todella hyvin. Ja mä löysin sitten solarplexukseen liittyviä ajatuksia. Yksi on don't belong, ei kuulu tähän. Et ei oikein kuulu. Mutta se mikä vielä enemmän on trapped, feeling of being trapped. Että mä tunnen itseäni loukussa olevana. Mä oon loukussa. Ja se myös liittyy siihen, että on pysähtynyt olotila. Ja siihen öljyyn on transformation. Ja mä laitoin sitä transformation tähän. Ja ajatus, se tila mihin haluan mennä ja se on niin kuin vapaus ja olen vapaa. Ajattelen, että olen vapaa. Mä tiedän, että olen vapaa. Vapaus on minussa. Se on valinta. Se on tietoisuustila. Ja sitten mä hieroin transformation tähän. Ja sen jälkeen menin sänkyyn, oli iltaa. Ja lähdin shamaanimatkalle. Mä lähdin katsomaan, että mitä näiden olotilojen alla löytyy. Ja menin semmoisen paikkaan, missä mä oon ollut aikaisemminkin. Ajattelkaa, kuvitelkaa. Vähän niin kuin alppimaisema, mutta semmoinen, että on ne vuoret ja sitten on se, onko se sola, tai se siinä niin kuin vuorien välissä, dal, se on ruotsiksi, niin siellä on järvi, pieni järvi. Mä oon nähnyt tämän ennen ja se on silloinkin ollut jäässä ja nytkin se on jäässä ja silloin aikaisemmin se oli kirkas jää, nyt siinä oli lunta vielä päälle ja on vaan niin kuin luminen paikka. Ja se osa minua, joka tällä kertaa sinne meni, mä näin itseni alapuolelta ja mä paljan jaloin, riekaleet vaatteet, vahvana. Mä menin sinne jonkinlainen intialaisena maagikkona, askeetikkona ja välillä se oli semmosena australialaisena alkuperäiskansan ja niin kuin miehenä. Ja se kylmyys ja se tila ei vaikuttanut. Se ei vaikuta tähän osaan minua, vaan mä menin sinne ja mä kannoin mikä se on? Stav. No, joka tapauksessa
ja puinen. Ja siinä oli vähän niin kuin kiinnitetty siihen päähän oli riimut, avaimet, pyhät, vahvat symbolit, joka pystyi niin kuin, ne kilisee ja kalisee ja niiden kanssa pystyi tehdä ääntä. Ja sen kanssa tämä osa minua tai arkkityyppi tai mikä se nyt sitten onkaan, meni istumaan keskellä sitä järveä. Ja mä tiedän ja mä tunsin ja mä aavistin. Ja se on aina ollut siinä, niin tää järvi on, se ei ole vaan pieni järvi, vaan sen jääpeiten alla liikkuu valaita. Mut siinä niin kuin tilassa, semmoisella niin kuin vahvalla olotilalla, mä aloin katsomaan, että mikä tämän jääpeiten, mitä se peittää, mitä tämä lumi peittää minussa, mikä siinä alla on. Ja mä tunsin sydämessä sen surun. Ja se suru on tietysti paljon vanhempi, että se kissan poislähtö, se vaan niin kuin taas nostaa esiin muitakin suruja. Ja suru on myös yksi tapa avaa sydän. Ja muuttaa meidät. Jos haluamme käyttää surut tai muut vahvat tunteet, niin me voimme niitä käyttää muutosmatkallamme. Käytämme niitä jonkinlaisena vahvana tapana muokata itseämme paremmaksi versioksi itsestämme. Ja mä tunsin sen vihan. Mä oon purannut ja alkanut niinku huomaamaan sen vihan aikaisemmin, ärsytys. Ja mä tunsin, miten se niinku kehossa eri paikoissa työstivät ja purkautui. Tää askeetikko, maagikko, mikä hän nyt sitten onkaan, niin hän piirsi asioita lumeen. Hän liikutti ja teki ääniä ja samalla istui siinä liikkumatta, vakaana, vahvana. Se mielenkiintoinen, kun se sitten jotain siirtyi ja se olotila, mikä on yleensä hyvin, että jotain painaa, mä en pääse niin kuin ajattelemaan kirkkaasti. Se väsymys, se kaikki, niin se liittyy tähän alueeseen. Ja se oli tämän kokemuksen mielenkiintoisin asia, kun se alkoi painamaan oikein. Mä tunsin, miten aivot ja aivojen sisällä tämä oli ja ympärillä semmoinen paine. Ja miten se, kun seurasi sitä ja antoi se vaan niin kuin tapahtua, miten se sitten lähti aukeamaan, hävisi. Ja siinä vaiheessa, jossain vaiheessa sen jälkeen mä nukahdin. Ja mä oon nukkunut. Mä nukun yleensä hyvin. Mä oon nukkunut tämän ajan myös oikein hyvin. Mutta mä en ole halunnut nousta aamuisin. Se on ollut tosi raskasta. Mä oon ollut hyvin väsynyt. Mä oon tarvinnut päiväuneja. Kun mä oon käynyt
töissä, mä oon tehnyt jotain, niin jokaisen niin kuin asian välissä mä mielelläni on ollut sohvalla ja rentouttanut kehoa, mieltä, itseäni. Tänään mä heräsin ja oli ihan eri olotila. Mä olin nukkunut valmiiksi. Oli helppo nousta. Ja se pehmeys on läsnä. Se pehmeys, mitä tarvitsemme, että pystymme hymyilemään, vaikka olemme ihan itsemme kanssa. Ja tuntuu hyvältä. Ihan erillä tavalla. Tämän mä halusin jakaa tänään. Kiitos.